Ajatellaanpa, miten neutroni hajoaa elektroniksi, niin sanotuksi antineutriinoksi ja protoniksi, tai siis muuttuu protoniksi niin, että sitä itsestään lähtee poispäin elektroni ja antineutriino. Meillä on siellä kolme kvarkkia, joihin työntyy ulkoapäin pienempiä tiheentymiä, niihin on ulkoinen paine. Keskustaa kohti menevät pysähtyy keskustaan, koska ne kohtaa tiheää asiaa, ne syrjäyttää, niin keskustaan tullut asian poispäin sieltä, jolloin niissä kvarkeissa työntyy koko ajan tiheän puristunut asiaa poispäin. Tänne päin ja täältä tänne päin, ja silloin se työntää voima näiden kesken. Ja sitten siellä ulkoa päin muista protoneista kautta neutroneista tulee myös sitä työntävää voimaa, eli siellä tähän systeemiin kohdistuu ulkoinen paine. Siinä on se sisäinen liike, sisäinen paine ja ulkoinen paine. No, miten yksittäinen neutroni hajoaa niin sanotus antineutriinoksi ja muuttuu itse protoniksi? Ajatellaan, että sieltä tulee tihentymiä ja näidenkin läpi voi mennä niitä tihentymiä, mutta niiden entropia tietysti voimistuu. Tihentymät, joita liikkuu taustalla. Jos yksittäinen sattuu osumaan tohon ja menee tämän läpi ja voimistaa tämän entropian, oman entropian ja menee jatkaa ja osuu just toiseen kvarkkiin, niin sen entropia on valmiiksi isompi, sisäinen aika nopeampi, se saa tähän vielä isomman muutoksen. Silloin tämä neutroni voi muuttua itse, sen sisäinen liike ja tiheys muuttuu, se alkaa säteilemään ulospäin semmoista energiaa, joka kykenee työntämään sen tämän systeemin kohti tulevan asian ohi. Eli eka meillä on neutroni, joka on tiheä, siinä tulee ulkoapäin asia, semmoista asiaa, joka on ohimenevä asia, taipuu sinne, siinä on kovempi ulkoinen paine ja se puristaa sitä pienemmälle alueelle. Ja sieltä työntyy ulos tiheään puristunta asiaa, joka ei vuorovaikutu sen ohimenevän asian kanssa. Ja silloin se ulkoinen paine työntää sinne asiaan ja se säilyttää sen tiheytensä. Eli koko ajan pelataan tiheydellä ja yhdellä samalla ikuisella asialla, joka kierrättää itseään. Ja nyt jos sitten sattuu yksittäinen neutroni, joka neutroniin osumaan semmoinen sopivassa kulmassa tihentymä, joka vuorovaikutuu kahden kvarkin kanssa, niin tapahtuu se muutos. Plus että, kun tämä neutroni koko ajan siitä työntyy poispäin asiaa, aaltoina, jolla on elektroniluonne, jos vastaan tulee sopiva tihentymä, joka saa sen poispäin työntymän asian tiheyden muuttumaan niin, että syntyy havaittava elektroni. Niin silloinhan täältä tuleva asia saa syntymään elektroni, joka liikkuu tähän suuntaan. Ja tämän asian, joka menee tämän läpi ja tämän läpi, omaa entropia muuttuu. Se muuttuu havaittavaksi niin sanotuksi antineutriinoksi. Elektronin tonne päin ja se, mikä muutti tämän neutronin protoniksi, tuonne päin antineutriinona, ja siinä meillä on se systeemi. Ja silloin meidän neutroni muuttuukin protoniksi, jossa työntyvä asia on vähän hajaantunut sille, että se kykenee vuorovaikuttamaan tämän kohti tulevan asian, tai vähän ohi menevän asian, sille se työntyy ohi, eikä taivu sinne. Tietysti täältä tulee asia suoraan kohti, ja sitä kautta protonillakin on ulkoinen paine. Mutta se on pienempi, koska se ohimenevä asia ei taivu sinne, vaan työntyy poispäin. Ja sitten meillä on se neutraali varaus jos hiukkasilla, ja siinä on sinänsä se balanssi, se systeemi, että sieltä täältä päin työntyvä asia työntää tätä, mutta ulkoapäin työntää myös, ja se menee vaan ohi suoraan. Eli silloin tänne osuu enemmän asiaa kuin tässä tapauksessa, ja vähemmän kuin tässä tapauksessa. Ei tämä ole vaikea asia ollenkaan. Heitän tuohon ihan ilmaan vielä tuommoisen ajatuksen tästä protonin kautta neutronin systeemistä, että siellähän oletetaan, että on kolme, enkä minä sitä nyt tuossa kumoamassa sen kummemmin. Tuli vaan mieleen, että jos niitä pistetään vielä neljä sinne kolmen taakse, niin päästään siihen, että meillä on tämmöinen pyramidi, joka on paljon stabiilimpi systeemi kuin että se olisi vaan tämmöinen kolmen systeemi. Et en yhtään tämän kummempaa tähän tämmöinen heitto vaan, että pieni epäilys, voisiko olla kuitenkin näin, että ei ole niin kuin näissä törmäyksissä päästy vielä niin kuin syvälliseen ymmärrykseen, montako niitä on, onko niitä kolme vai neljä sitten, jotka muodostuu sen protonin kautta neutronin. Kiitos!